Heippa! Tiedättekö, minulla on ollut aivan ihmeellinen päivä. Kun minä heräsin, niin olin ihan varma, että on karkkipäivä. Mut sitten katsoin kalenteria eikä ollutkaan. No, hetken aikaa minä murjotin, mutta sitten minä päätin, että no en minä halua murjottaa. Miksi minä pilaisin minun päiväni murjottamalla? On kaunis kesäpäivä. Minä lähdin ulos puistoon ja kun kävelin siellä, niin tiedättekö, oli puskia joka paikassa ja kun kurkkasin puskaan, niin katsoin, että siellä on karkkeja. Karkkeja puskassa, kuinka hauskaa. No, eivät ne olleet karkkeja, mutta ne olivat jotain parempaa. Kukkasia. Siellä oli kukkia. Ja no minä ajattelin, että kukathan ovat niin kuin karkkeja. Niitä syödään silmillä, ei suulla niin kuin niitä tavallisia karkkeja. Mutta ei minulla ole tehnyt yhtään mieli syödä karkkia, kun olen täällä näitä ihastellut auringonpaisteessa. Ja tiedättekö mitä? Ei ole vain yhdenlaisia kukkia, kun on monenlaisia kukkia. Esim. Tällaisia. Ihania. Ne on hyvin erilaisia, mutta ihania myös. Katsokaa. Kaikki ovat ihan omanlaisiaan, mutta kaikki ovat suloisia ja ihania ja minä voisin tuijotella niitä koko päivän. Ja vielä. Katsokaa. Miten kauniisti ne laskeutuvat. Ja tällaisia. Tässä ihan pakahtuu, kun on niin monenlaista täällä. Kesäpäivässä. Minä taidan tulla uudestaankin puistoon. Tiedättekö mitä muuta minä oivalsin tänään? Muuta kuin että kukat ovat kuin karkkeja. Minä oivalsin, että minä voin päättää olla iloinen. Se oli aivan mahtava oivallus. Minä oivalsin, että ei minun tarvitse murjottaa. Miksi minä murjoittaisin, kun aurinko paistaa? Tai vaikkei paistaisikaan, niin vaikka olisi ihan sateinen päivä, niin miksi minä silti murjottaisin? Sadekin on ihanaa. Sade virkistää ja saa kukat kasvamaan. Ihanaa! Minä päätän kyllä useammin, että en murjota. Minä en halua pilata omaa päivääni murjottamalla. Kuinka parasta! Tällaisia päiviä voi olla ihan loputtomiin, kun minä olen vain iloinen. Ja voi vaan päättää niin. Kuinkas? Minä tässä pohdin, että haluaisin, että näitä kasvaisi minun omalla pihallani myös. Haluaisin kasvaittaa tällaisia, mutta en ole varma, mikä niiden nimi on. Osaatteko se sanoa? Mikä on näiden nimi? Niin minä löytäisin siemeniä ja laittaisin pihalle kasvamaan. Tai mitä nämä ovat? Voisivatko ne olla jotain keltavahvero? Ei kun vahvero on sieni. Eivät tule keltavahveroita. Jotain muuta. Mitä nämä sitten ovat? Osaisiko joku auttaa minua? Minä niin kovasti haluaisin tietää. Se piristäisi minun päivää. ja seuraavaakin päivää. Ja sitäkin seuraavaa päivää. Ihanaa. Kyllä, kun on kesä, niin kannattaa mennä ulos ja ihastella vähän maailmaa. Tulee hyvä mieli. Tässä teille vielä kukkasia ja kukkasmoikka.